Kuten te varmaan tiedätte, niin mä sain lähiaikoina 100 tilaajaa. Ja se meinaa, että mä teen nyt Q&A. Ja sen lisäksi mä oon tehnyt myös toisen kanavaa, jonka linkki on tuolla descriptionissa, jos menkää katsoa sekin. Ja tässä videossa myös vastaan muihinkin kommentteihin, eli katso tää loppuun asti, niin näet oman kommenttisi, jos sä oot kommentoinut. Pitkimmittä puhetta, niin aloitetaan tää Q&A ja aloitetaan tää bangerilla. Eli tästä lähtee. Mikä on sun lempi YouTubettaja, joka nimi alkaa M ja loppuu T? No on mulla kyllä pakko sanoa, että Mr. Beast. No ei, vitsi. Kyllä se varmaan teidän kanava tai sitten teidän toinen kanava. Oho, tässä onkin paljon. Pidättekö Champion Island Games videopelistä? No ite en oo pelannut, joten en voi sanoa oikeastaan. Mikä sai teidät aloittamaan YouTubettamisen? Mun alkoi vaan tekemään mieli tehdä videoita silleen kaikkien nähtäviksi ja siitä se sitten alkoikin. Montako tilaajaa yritätte saada tämän vuoden loppuun mennessä? No ois se 200 tilaajaa aika mahtava juttu. Tuleeko lisää räppiä? No totta kai! Tähän varten mä tän kanavan loinkin ja albumi tulee kesällä. Koska ryyppäämään ja sekoilemaan muinaisten kääpiöiden kanssa? Olin goblin. No katsotaan vaikka ensi sunnuntaina. Käykö se sulle? Kuinka vanha olet, hyvä herra? No mä täytän 15 syksyllä, eli vielä mä oon 14. Neitsyt, No mä oon ite ihan vaakaan, mutta ei se kyllä kaukana ole, että oisin neitsyt. Ei kun ohaa, sä tarkoitat sitä toista juttuja. Oletko homo? No jos sä niin haluut tietää, niin en ole, anteeks. Voitko tehdä minusta biisin? No katsotaan, kun en mä oikein tee muista ihmiset biisejä, jos mä en tunne niitä ja... Autisti! Älä nyt tota A-sanaa ala käyttämään, herranjumala. Tosiaan, tää kanavan on kyllä ihan hyvä. Please, mä pyydän sua opettele kirjoittamaan ennen kuin sä kommentoit. Tää siis tää tyyppi, josta mä oon tehnyt video, että on rahanahna ja kaikki ei klikpeittaa vahki. Oon tilannut ja tykännyt sun videoista. Saanko sellaisen? No valitettavasti Yummy Gamer, mulle ei oo semmosia tarjolla, mut me katsoa siitä, ketä teki sen alkuperäisen videon. Sä oot vaan Veksille kateellinen, niin teet Veksistä pilavideoita, mitä teksit itse? No valitettavasti ja minä mä en aio lopettaa mun videoita tekemistä sun kommentin takia, mut ehkä toi orava sun profiilikuvas voi auttaa. 200 tilaajaa, niin mä syön nyt.